Mikkelin urheilupuistossa pelattiin miesten jalkapallon ykköstä 3 viikon tauon jälkeen. MP sai vierakseen Valkeakosken Hakan, joka kukisti MP:n kauden ensimmäisessä kohtaamisessa Valkeakoskella. Vierasjoukkue loi ottelun ensimmäisen tilanteen muutaman pelatun minuutin jälkeen. Pallo jäi pyörimään MP:n rangaistusalueelle, mutta maaliin asti Haka ei palloa saanut. Haka rakensi myös seuraavan tilanteen kulmapotkusta. Antti Kuismala venyi kahdesti torjuntaan ja pallo kimposi ylärimasta väljemmille vesille. Seuraavaa tilannetta MP ei enää kestänyt. Kuismala venyi jälleen 2 torjuntaan, mutta Hakan Kalle Multanen pääsi roikottamaan 3:lla yrittämällä pallon MP:n verkkoihin. Näin Haka siirtyi johtoon vajaan 1.5 tunnin kohdalla. MP ei takaiskusta masentunut, vaan toi ottelun tasoihin 10 minuuttia myöhemmin. Jasse Tuominen pelattiin oikealta laidalta puolittaiseen läpiajoon ja tarkka laukaus painui Saku Pesosen taakse. Osuma oli Tuomiselle kauden 5. Haka siirtyi uudelleen johtoon vielä ennen puoliaikaa. Kuismala torjui vapaapotkun eteensä ja Multanen oli jälleen pistämässä irtopallon sisään. Puoliajalle siirryttiin vierasjoukkueen johdossa. Vierasjoukkue käytti MP:n nukahduksen hyväksi heti toisen puoliajan alussa. Multanen pääsi nokikkaan Kuismalan kanssa, eikä erehtynyt tälläkään kerralla. Hattutemppu oli näin ollen valmis. MP haki kavennusta vapaa potkusta. Tuominen pääsi roikottamaan puskulaan kohti Hakan maalia, mutta pusku painui niukasti maalin yli. Myös Antti Voutilainen pääsi yrittämään maalintekoa. Vaikeasta asennosta lähtenyt laukaus ei yllättänyt Hakan puolustusta. Ottelussa nähtiin ratkaisun makua, kun Haka riisti pallon MP:n puolustukselta. Niil Mäenpää päätti kokeilla laukaustaan ja upea laukaus painui aivan MP:n maalin yläkulmaan. Kuismala oli maalillaan voimaton. Kotijoukkue ei kuitenkaan luovuttanut. Tommi Lankinen oli unohtunut täysin vapaaksi Hakan maalin edustalla ja hyökkäjällä oli helppo työ puskea ottelu 2-4. MP onnistui vielä kertalleen hieman ennen varsinaisen peliajan täyttymistä. Onurai Köösen vapaa potku leijaili Miika Suhoselle ja MP nousi puolustajan osumalla maalin päähän. Aika loppui MP:n kannalta kesken. Maalirikas ottelu päättyi Hakan 4-3 voittoon.